sen jälkeen ajoudun vielä enemmän päihdeongelmiin ja tämän lääkityksen alasena lääkitys aiheutti älytöntä ahdistusta. Ahdistusta ja siitä seurasi niin suht pitkä rikoskierre, mistä niin selviytyäkseen vaati tosi paljon tukea ja vertaistukea ja ymmärrystä sekä ystäviä ympärillä. Ja nyt olen kuntoutunut tästä kaikesta. Voisin sanoa, että vuoden ajan ollut suht vähillä ongelmilla ja tässä on suurena tukena ollut ystävät ja tämä Sparta ry, missä nykyinen työpaikka on. Ja nykyään on kauhean suuri halu auttaa nuoria, jotka on vaarassa joutua tähän samaan